Täällä ollaan, meillä on kaksi huonetta tässä ja tää on tää isompi deluxe huone ja sit meillä on nukutaaks me Bea siellä pienemmässä sellaisessa niinku normaalihuoneessa. Benu ja äiti saa nukkua tässä ja tota laivan matka oli pitkä ja tuskainen tai sellainen niinku että niin hirveä ryysis, mutta hyvin me selvittiin tänne ja tästä se loma voi alkaa. Parin yö loma täällä Tallinnassa. Onks se Benu laittaa sen kiinni? Onks kiva kun me ollaan hotellissa? Te olette ensimmäistä kertaa Tallinnassa. Ensimmäistä kertaa päästiin laivan kyytiin. Niin, siellä on vessa. Joo, laitetaan vaan kahvi. Hei hei. Joo, eli katsotaan mikä on tää kylppäri. Tää on tosi makea ja siisti tää hotelli. Sieltä löytyy suihkuu tuolta seinältä ja sitten on vielä erikseen kylpyamme tossa toisella puolella. Ja kaikkia tuollaista tosi makeita marmorikuvia. Mitä sä Bea tykkää tästä? Aiotko sä mennä kylpyyn? Meikö se nyt kylpyy? Joo. Aha. Tässä tää naistelette verhon takana. Varokaa, ettei siellä osu... Tossa on sellainen yöpöytä, niin voi osu pää siihen. Tuliks sä tänne Tallinnaan asti kattoo kauniita ja rohkeita? Tää taitaa olla edellä. Hei, käydäks Bea kattoo sitä meidän huonetta? Täällä. Nyt sä menit ohi. Wow! Onks meilläkin tällään samanlainen huone? Tää on vähän pienempi, mutta tää on äitillä ja Benulla tällainen deluxe huone ja meillä on tällainen jo tavallinen. Bea! Jee! Yeah. Wow! Nukahdikse? Tosi kutittaa. Ja siitä tulee kutittaa. Sä sanoit siellä laivalla, että voidaanko me isi tänään nukkuu vierekkäin. Kokeile pomppia siinä. Onks se hyvä senkin? Hyvä! Ding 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 din din din. Niinku pelkään se sun pitää tuo kutittaa, okei? Joo. Käy sinne. Hei, onks kivaa? Oota, katsotaan meidän vessa. Tai kylppäri. No niin, ammeeseen. Ammeeseen nyt vai? Eikö meidän pitää lähteä tuonne äiti ja Benu huoneeseen? Uimaan. Mennään rakas siellä kohta uimaan. Tuoksi jopa hyvältä. Isi puhaltaa ihan just sun kellukkeet. Joo siis, kyllähän nyt lähdetään käymään tuolla kylpemässä ja sitten sit me lähdetään sen jälkeen syömään siitä heti, niin joo, iskä puhaltaa Bea sulle ne kuulokkeet kuin kellukkeet. Ahaa, vapianossa olisi hyvä pasta. Hei hei hei, nyt! Käytiin uimassa ja tuohan oli ihan supermesta toi allasalue ja noi saunat ja ne oli siis niin oikeesti virheettömät ja mä en tiedä yhtään sitä, että milloin tää on niinku rempattu tai rakennettu tää uudistettu tää hotelli, mutta tosi siistit tilat ja mä teen nyt silleen, onpas tääkin vaikka mä tän silitin niin Elikkäs sulla oli reitti tässä valmiina, mennään johonkin ostariin, missä on ravintoloita ja se vapiano voisi olla aika hyvä ja toimiva, tulee suht nopea ruuat. Niin. Mitä? Mitä sä Bea tilasit? Pastan. Mikäs pasta se olikaan? Tässä on bolognese ja sama veikalle. Mitä äiti tilas? Pastan. Mikä pasta? En muista, mutta ainakin avokadoa siinä oli. Joo, mä tilasin pizzaa. Joo. Onks hyvää? Onks äitis hyvää? On tosi hyvää. Onks hyviä? Mitä oli mozzipalloja? Joo. Korea vai Japani? Mä sen tätä oranssia. No niin, nyt on syöty ja ensimmäinen päivä alkaa olla siinä. Niin vähän mietin, että olisiko järkevämpää laittaa Benu nukkuu tuonne pienempään huoneeseen, mutta ehkä me laitetaan se tänne nukkuu. Bea, oliko hyvää ruokaa? Tykkäsikö he jatkista? Mä otan yhden videon. Joo.
Äiti tuli käymään meidän huoneessa suihkussa ja pikkuveli nukkuukin siellä isommassa huoneessa. Ja... Nukuttiko hyvin? Hyvä, mihin lähdetäänkö me aamupalainit? Tähtiin, missä äiti ja veikkaa, että onko ne herännyt. Haluatko säästää tämän kotiin? Haluan. Nyt lähdetään katsoa, että missä... Noin, hyvä. Nyt lähdetään katsoa, että missä äiti ja veikkaa. Soita, tossa on tuo ovikello tossa. Pane tosta. Se nauko. Nauko saa. Ei, se on kato eri kortti. Se ei käy siihen oveen. Tuleeko se? Katsotaan. Ei tuu. Eikä? Ei. What? Nukkuuko hänne? Mites tää nukutti? Missäskö on mun hammasarja? Jaa. Kyllä me mennään aamupalalle. Mennään aamupalalle. Oho, nyt on tarkoitus lähteä uimaan ja vähän miettii tuota Benjaminia, että pitäisikö se joko olla sen kanssa täällä hotellihuoneessa tai sitten lähteä jokin kävelemään. Jos mamma ja Bea lähtis uimaan tonne rauhassa, sit me oltais Benun kanssa. Lähetään nyt! Päivä kahmi, tästäkin joku ei kerennyt purra, vaikka se on tuolla. Ai te olitte uimassa. Joo, me käytiin. Me täällä yritettiin nukkua päiväunia, mutta ei hän nukkunut. Ei tullut. Mitä siis? Eikö sä nuku Kaisin vieressä tänään? Tai ensi yönä? Ei, mä tullut, koska me nukutin silloin illan aamulla, kun Benulisa ei mennyt samankaan nukkunut, kun me ei mennyt samankaan. Sitten sä olit nukkumassa mukaan siellä. Joo. Ja sitten nyt mä nukun näin. Äiti haluaa nuora varakasta äitiä tää talaa. Mä sitten varjan tänne. Sitten äiti oli sitten mä käyn. Wicked people, wicked, wicked. No niin, eli suuntana kohti F-huone. No ainakin joku lounaspaikka. Joo, se on aika pitkä matka, mutta me ei pitäisi mennä taksille, mitä Turo istuu. No niin. Äiti menee, kato meistä. Nyt ollaan tässä Telliskiven alueella ja... Siellä, ota sä äiti toi vaunu. Nyt mennään meidän... Se on se vakioravintola kuin tuo F-huone, mikä on varmasti aika monen muunkin vakioravintola kuin tuo. Se on ollut mun mielestä joku TripAdvisorin tyyli yksi suositummista ravintoloista jossain vaiheessa, niin sieltähän mekin sit osattiin tänne suunnistaa joskus vuosia sitten. Ota vaan, mitä sä otat? Mä otan ton grilled sandwich burner. Mä otan sen. Okei, mä otan dumplings. Joo. Älä Benu rikosta. Kakkia. Mulla oli dumplings ja sit siellä ranuja aiolilla. Meatball. Saat ottaa kohta aitetaan kuva. Älä Bea koske sinne aikuisten juoma. Äidin juoma. Jos sulla on jana, niin sä voit ottaa tosta vettä. Ja nyt käytiin F-huone syömässä ja se paikka ei niinku, tavallaan se toimii niinku aikaisemminkin. Todella hyvin. Nyt edetään vähän jälkkäripaikkaa. Ja pitäisiköhän Bea haluaisi jälkkäriksi? Kakku. Karkkia? Kakkua. Kakku. Ja nyt tästä jatketaan takaisin tonne Tallinnan keskustaan ja tähän on kasvanut tosi paljon tää Telliskiven alue siitä, mitä me alettiin käymään täällä ja tämähän on niinku levittäytynyt ja täällä on tosi kiva silleen, että tää on tosi trendikäs ja kiva kaupunginosa. Thank you.
Okei, missä me ollaan syömässä? Me ollaan täällä Baskin and Robbinsissa syömässä jäätelöä. Mitä makuja me otettiin? En mä tiedä yhtään. Mitäs makuja sä teidän otit? Mikä maku toi? Mikä tää makua? Isi ees muista. Jätä sorbettiin sen. Iskellä on appelsiinisorbettiin ja romirusinaa tuolla alle. Ei, päärynä! Onks se päärynä? On varmaan. Joo. Onks sulla kivaa Tallinnassa? Onko? Kohta voitais lähteä hotellille ja mennä vaikka uimaan. Joo. Pää, mitä sä syöt? Hattara. Unicorn hattara. Sä saat tuolla sen pöntön sitä. Au, Benu! Ei sä puraisi varpaita. Sä oot ihan huligaani. Voisitko ne vaunut antaa olla? Anna olla. B-I-N-G-O, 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 Bingo was his name. Miten se meni? Wipers of the bus go. Wish, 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 wish. Oi. Kuka on jättänyt kengät tielle? Niin, kuka on jättänyt kengät tielle? Oi rakas, tuu tänne, mä annan sulle halia. Ei täällä oo kerran kuin. Sua sattunut johonkin. Onko rakas? Kolahtiko sulla pää seinään vai? Ostettiin hattaraa ja... Karkkia. Karkkia ostettiin ja jäts. Ja pipsapopsuli. Kritoi me näytös vielä. No toihan kässykö sit? Saa sen sit piiloa. Onko hyvä tikkari? Joo. Minun odotaks? Tää juksa kun sä lennät tosta sarinista. What? Tanssi kädet heiluu. Jalat heiluu. Oi! Sit Penu tanssimaan. Tuisi kuvaa. Penu. Tanssi. Tanssi. Me tanssitaan. Hei, joo. Tanssikaa.